Mitä tuolla rampilla oikeasti tapahtuu, kun matkustajat ottaa portilla tai istuu jo koneessa? Tuolla tehdään iso osa työstä, mikä mahdollistaa sen, että kone pääsee seuraavalle lennolle. Ja nyt AirProlla haetaan uusia tekijöitä mukaan tähän porukkaan Helsinki-Vantaalle. Kun kone saapuu, se pitää purkaa. Matkatavarat ja mahdollinen rahti otetaan ulos koneesta ja samaan aikaan valmistellaan seuraavan lennon laukkuja lastaukseen. Tätä työtä tehdään myös bagaasissa, eli siellä, missä ruumaan meneviä laukkuja käsitellään ja laitellaan ennen kuin ne menee oikeaan koneeseen. Sen jälkeen kone lastataan uudestaan. Laukut, rahti ja muut tarvittavat tavarat pitää saada oikeaan aikaan oikeaan paikkaan turvallisesti. Rampilla käytetään myös erilaisia maahuolintalaitteita, kuten portaita, matkatavaravaunuja ja muuta kalustoa, mitä tarvitaan lentokoneen ympärillä. Tässä työssä pääsee siis oikeasti keskelle lentokenttäarkea. Ei pelkästään katsomaan koneita ikkunan takaa, vaan tekemään työtä, joka tapahtuu oikeasti siinä ihan vieressä. Ja tätä työtä ei tarvitse osata valmiiksi. Aiempi kokemus ilmailualalta ei ole pakollinen, koska työhön perehdytetään. Eli jos haluat työn, jossa näet lentokentän ihan eri näkökulmasta, pääset osaksi koneen kääntöprosessia, hae AirPron kuormaustehtäviin Helsinki-Vantaalle.